Mikäs? Lentokone vai helikopteri tulee meikäläistä hakemaan nyt? Mikäs se nyt on, kun kuuluu, että tullaanko meikäläistä hakemaan? Joo. Otetaan taskulamppu vähän esiin tästä kamerasta. Jos täällä tarvii kameraa edes. Taskulamppua, ja tässä sitä on paisteltu nuotioon ja tollasta, ja tässä vois nyt... Aha! Wow! Oi, istutaan tähän, ei voi tuohon istua, perkele. Täällä on makkaraa. Mä sanon, että chiliäkö se on? Grillihiile, kun Vilhelmiä se on. Vilhelmi. Juusto vai chili, mikä vittu olikaan. Että kun tässä luolassa ollaan, niin tästä voisi laittaa vaikka tupakaksi. Jos täällä polttaisin tupakkaa, niin nyt voisi vaikka laittaa tupakaksi. Hienolta näyttää nämä kiteet tässä kalliossa, kun tänne on tullut jäähilettä tänne. Tää on ihan jäähileessä tää koko paikka täällä. Tähän sitten kuvaamaan. Näin. Tässä ja tämmöstä. Ai! Saamari, kun meinasin taas lyödä jalka. Sieltä sitä sitten syöksyttiin tonne syvään sisään. Sinne ja tollasta. Nyt meni vähän huuruun, kun oli pakko puhaltaa toi linssi. Nyt meni vähän huuruun. Hei, ollaan huuruisia. Menty. Sinne vaan menty eteenpäin. Suihkuun!